Joutsen. Mä tiesin tän. Menikö tää oikein? Meni. Meni oikein. Meni oikein. Nice. Ilves. Ei oo Ilves. Ei. Sieltä toi toinen vastaus vielä. Nyt on 2, niin me saadaan vastata 2 kertaa. Hyvin vastauksia. Hyvä. Just näin. Oliks oikein? Ei vieläkään? Niin tietysti. Saimaan saaressa pikkuinen lakko. No, tää on helppo. Onko? No onhan tää nyt ihan selvä. Ahven. Onhan tää ahven. On ahven. Nice. Kirjolohi. Oi! What up? Kalatietämystä. Löytyy. Siis mä tiedän täällä, mutta nyt mä en tiedä. Siis niin. Mulla on aavistus. Mänty, koivulehti, pup. Mä ehkä tiedän. 8. 8 yhdessä. Sitä mäkin olisin sanonut.